Ja hyvät katsojat, vanhan tavan mukaan me näissä välierissä panemme tuomarit muullakin tavalla töihin kuin vain antamaan pisteitä. Nyt ottaa ohjakset käsinsä Eeva-Leena Sarjola. Salakalta puuttui ukko. Salasin, sin, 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 salakin, mutta akalta puuttui ukko. Oli kirves, oli muija, oli muodilla kirvessä uija. Salasin, sin, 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 salakin, mutta äijältä puuttui muija. Salasin, sin, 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 salakin, mutta äijältä puuttui muija. Oli kauppa, oli baari. Oli muorilla kauppa ja baari. Sala sin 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 salami, mutta muorilta puuttui baari. Sala sin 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 salami, mutta muorilta puuttui baari.